Muutama sanan anteeksi aloitus meni pieleen. Hyvät katselijat ja kuulijat, käsittelen tässä hieman romaanien nimiä ja puhetapaa. Romaanien puhetapa poikkeaa jonkun verran niin sanottuista valkolaisista. Ja vaikea sanoa, mistä se johtuu. Ja sitten myös etunimissä on tiettyjä semmoisia piirteitä, joita nyt voiko tässä käyttää sanoa mannet. Suosivat. Että muun muassa Valtteri, Kyösti, Rainer, ne ovat aika yleisiä miesten etunimiä. Ja Feija varsinkin on hyvin yleinen. Mutta näitä kaikkia paitsi Veijaa, niin ei valkolaisilla, en ole koskaan kuullut, että valkolaisilla olisi Feija etunimenä. En ole kuullut. Mutta sitten mennään näihin naisten nimiin, niin siellä on aika yleinen nimi on Anneli ja Veera ja sen tapaisia, joita on myös valkolaisilla yhtä lailla, mutta tuntuvat tiettyjä etunimiä suosivan, että toiset ovat yleisempiä kuin toiset. Mutta sitten mennään tähän puhetapaan, niin jotenkin se, jos nyt minä olen nyt sitten vaikka Manne ja sanon Veijalle jotain, niin minä sanon näin, että hei Veijalta! Täällä puhuu Valtteri, joo, mitäs nyt lähdetään? Mersulla kaupunki, joo, ostoksilla, joo, otetaan Veera mukaan, joo, joo. Eikö se ollut aika näin? Aika lähellä, olisiko se ollut? Että, tai toisinpäin, että hei Valtteri, täällä puhuu Veija, lähdetään kaupunkiin ajelulle, mennään komiasti Mersulla oikein, joo, tai otetaan Volvo, joo, näin.